Järvenpään asema. Järvenpään kylä mainittiin vanhoissa kirjoissa jo 1500-luvulla, jolloin se koostui suurimmaksi osaksi hajanaisista taloista ja pelloista. Järvenpään rautatieasema rakennettiin 1862-luvulla pääradan ja Lahdenväylän varrelle. Asemarakennus oli aiemmin lähempänä rataa, kunnes sitä siirrettiin parannustöiden yhteydessä 25 metriä pois radalta vuonna 1999, jolloin rataa myös rakennettiin lisää parantelun lisäksi. Asema oli tärkeä tekijä Järvenpään kehityksessä kylästä kaupungiksi, koska asema tarjosi hyvän tilaisuuden kaupankäynnille. Asema tarjosi myös lukuisia työmahdollisuuksia Järvenpään kyläläisille, jonka vuorovaikutuksena Järvenpään kylä rikastui ja alkoi kasvaa etenkin aseman ympärille. Järvenpää oli aina houkutellut taiteilijoita, koska se sijaitsi lähellä Helsinkiä, mutta oli silti rauhallinen ja lähellä luontoa. Järvenpään aseman rakentaminen kuitenkin toi taiteilijoiden tulvan Järvenpään kylään, joiden joukossa olikin suuria nimiä, kuten John Sibelius, Eero Järnefelt ja Juhani Aho. Asema sijaitsee vain puolen tunnin matkan päässä Helsingistä ja lähimmät asemat ovat Kyrölä, Saunakallio ja Purola. Asemalla on 3 laituria, joilta on noussut Järvenpään ennätysmäärä 1,55 miljoonaa ihmistä vuonna 2004. Laitureilta pääsee alas tunneliin portaita pitkin tai hissillä. Asemarakennuksessa sijaitsee normaalipalveluiden lisäksi käymälä ja pieni kahvila. Asemalta löytyy myös lippuautomaatti. Asemarakennuksen vieressä sijaitsee taksipysäkki ja vähän matkan päässä asemalta bussiasema. Koska junat ovat monille tärkeä tai välttämätön tapa liikkua, on Järvenpään asema palvellut tärkeää roolia pitkään. Tulethan sinäkin matkustamaan.